Search and destroy. A vai B? Clear the objectives. Mä sain ihan vitun hyvän lähdön. Vittu mä raiskaan ne nyt sinne paitsi et... Voi vittu. Vittu mulla on ihan... Kaksi! Hei, molemmat hei! Molemmat tunista. Joo. Ja te ette saa niitä. Hyvä! Okei. Tuossa sun ääni on paska. No hyvä se korjanti jo. Eipä korjan. Tuo on tää robotti, kun sä menit huutaa siihen väliin. We got the bomb. No mitä mä sanon sille Petelle? Joo vai ei? Ei kai se Pete nyt tänään semmonen on. Ootteko Mokan kikaa pelannut vai? Joo. Pelattiin pari päivää ja sit se veti semmoset kaameet rakelapsikuitit, että huh. Time's almost up. Sitten se vaan lähti pelissä heti kun me hävittiin sen vikamappe. Tai vittu siis tosta tiimistä. Bomb is on. Good riddance vittu. Ihan miten haluaa. Täällä meni. Ihan no. 1v4. Toi vois olla tupena kyllä. Ihan hieno oli. Ja 3 palaa oli siinä. Jep. Tai siis mitä mä vittu... Oliks mä kehumassa just Panda? Vittu huonosti tehty vittu. Helvetti toi oli niin rännistä toi suoritus. Oli se. Pommi bo. Boss toinen, mitä vittu se nappaamaan seinä toisella puolella? Ja yksi bo. Joo, ne vetää se. Siellä laajassa oli toinen, ja bossa ja sitten siellä laajassa oli toinen. The bomb has been planted. Mä just sanon, että pommi. Laidassa toinen. 2 jäljellä. Joo. Tatti. Vielä. 17 sekkaa. Oi. Ai niin joo, mun pitää tulla Petellekin laittaa. 2 klutsia, että se on rapis. Joo, hyvin meni. Hei, mikki, jonkun mikki. Kenen mikki? Ei oo minä.